Meinasin unohtaa. Pilli, vuoden pillivideo. Tai tää voikukkapillivideo. Erittäin matala ääni tulee tällaisesta pitkästä. Sitten vähän korkeennetaan sävelasteikkoa. Ja jos tuolta tulee ihmisiä, niin me emme välitä. Me emme jaksa enää välittää. Ei tuo maito, ei tosta enää tuu sitä maitoa silleen. Ehkä tää onkin hyvä aika tehdä näitä. Sitten, tää on semmonen, että pää on semmonen pehmeä. Elikkä se soi, sen tietää, että se soi hyvin. Jo ennen kuin on testannut. Ei saa liian kovaa puhaltaa. Kuinka lyhyt korkea ääni saadaan? Jees. Vuoden virallinen voikukkapillivideo on saatu kurkitettua. Tehty nopeasti vielä. Kun ei tuu ihmisiin. Nää pitkät, tällaiset pitkät on kyllä just hyviä. Ja tää on semmonen pehmeä, elikkä se soi hyvin. Tai nyt tää on niinku hyvä. No se on kyllä jo liian pitkä. Kiikoira tulee kohta. No niin, jes.